Noniin, hei vaan ja tervetuloa takaisin Prison Arttitehdin pariin. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Elikkä me saatiin pohjat tehtyä ja sellitkin melkein valmiiksi. Missäs mun työntekijät tuolla? Ne on hakkaamassa puita. Aivan, mulla on rahat lopussa. Otetaan tuolta object, sell objectit. Myydään puut pois. Joo, tarvitaan rahaa, että me saadaan toi vankila loppuun asti tehtyä. Kai tässä oli jotenkin lainaakin mahdollista ottaa, mutta se vaatii niitä kokemuspisteitä ja tota noin, niin useamman työntekijän, jotta sen, niitä lainoja voi ylipäätään saada. Niin aivan, mulla oli tää tilanne, että mä halusin kaikki puut täältä pois. Tässä nyt toki ilmeisesti kestää hetki, mutta me voidaan sillä aikaa, kun on hakkaan puita, niin katsoa, että mitäs meiltä puuttuu täältä. Aha, okei, mulla on tossa tullut pieni virhe. Toi. Selli ei riitä. Kun tää selli on toi osa, mikä on niinku harmaalla alueella tossa, niin se pitää olla niinku yksi lisää, niinku että se pehtää ton. Elikkä otan tosta ton selli ja jatkan näitä. Niin. Nyt pitäis niinku olla ihan selkeä. Mut tän mielestä mukaan ei oo vieläkään. Mitä hittoa? Oho. Jos mä laitan tän nyt kiinni. Ai niin, multahan puuttuu totta kai työntekijätkin. Kyllä tää niinku pitäs olla. Pitäs olla ihan valmis. Mikähän tässä niinku... Surrounded by walls and doors. No mut näähän on. Outo homma. No, kohta otetaan nyt, ruvetaan ottaa nyt vankeen, niin katsotaan. Pitäis olla ihan selkeä. Selkeä homma kyllä. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Se niinku vinku, että pitää olla selkeät niinku selkeät tota noin, seinät ja ovet ja silleen, että ne vangit saa tota noin, suljettua sisään, mutta tota noin, jostain syystä se nyt herjää, että se mukaan olisi, niin kyllä sen pitäisi olla. Joo. Jos mä laitan tosta juoksutan noin läpi, niin tapahtuuko mitään? Ei. Mä vinkuskohan toi tota, että tossa ove tossa tota noin. Tuossa. Tätäköhän se nyt vinkuis sitten. En tii. Katsotaan. No niin, noin. Vartijat tarkistaa noin puupinotkin. Mielenkiintoinen homma, mutta... Niin ne nyt kuitenkin tekee.
Joo, nyt meidän rahatilanne on ihan ok. Joten odotan, että noin työntekijät tulisi ja rakentaston tota noin noin ovet tuohon. Mitähän nää niinku luumuille? Miksi ei nää niinku rakenna? Ja kun se on rakennettu jo. Aha. Hyvä homma. Sitten me voitaisiin tehdä ruokailumesta. Pitäisikö se tarvii varmaan aika ison. Voitaisiin tehdä ton kokonen siitä. Sitten tosta ottaa noin kolme vaikka alas. Miksi ei kukaan niinku tee mitään? No niin. Joo. Antaas niitten toi tehdä loppuun. Sitä täytyis miettiä. Pitäis miettiä tota noin, että. Mitäs muita tänne tarvittiin kuin ruokailutilat. Suihku tietysti, joo, se pitää tehdä ehdottomasti. Se voitaisiin tehdä vaikka. Ja tää nyt vinkuu tota. Meidän ruokailussa oli tuota ovia tuohon. Ja se mitä mä sen otan kohta pois, kunhan toi tulee tuohon. No. Sitten mä haluan ton ottaa irti kokonaan. Ja tuota, sitten ruvetaan tekemään sitä suihkualuetta. Rupesin miettiä, että onko toi mun ruokailutila vähän liian iso, mutta tästä tulee todennäköisesti aika iso myös prisoni, joten oletan, että tää on ihan ok. Niin, se suihku. Mä voitais tehdä se vaikka tosta tuonne. Sitten se huutaa sitä ovea myös tuo. Nyt me laitetaan siihen vaikka staff doori aluperi tai alkuun. Sitten tähän muuta. Ai niin, täältä sai tätä rahaakin itse asiassa. Näin, tämä alkujuttu ja sitten pitäisiköhän mun ottaa toinen tehtävä. Toinen tehtävä ottaa vaikka tuo. Joo. Tuossa tulee toi suihku, joten me tehdään siitä se. Tossa suihku. Noin. Sitten se tarvii suihku. Näitä kaivoja. Ettei tuu tulva. Ja sitten itse suihkuja. Noin. Hetken, tuolta puuttuu. No. Se on tehty. Sitten se kitchen ja kanttiini. Tehdään vaikka. Tuommoinen keittiö varmaan riittää, mä luulen, joo. Ja sitten tuosta itse ruokailutila. Jatketaan sitä vähän tonne päin. Noin. Sitten noitten väliin me heitetään muurit. Vangille ei ole tänne mitään asiaa. Mä veikkaan, että siihen ei tarvi laittaa kuin vaikka staff doori, mä luulen, että se riittää. Sitten 4 kuukkeria, eli helloja. Sitten muutamat jääkaapit. Roskiksia vaikka 2.
sitten näitä sinkkejä vaikka kaksi. Laitetaan itse asiassa 3 tonna. Sitten tarjoilupöytiä. 2, 3. Vaikka 4. Joo. Sitten ruvetaan tekemään pöytiä. Tää ei riitä. No, varmaan ihan hyvä. Mutta loppuu kyllä äkkiä rahat, jos mä näin jatkan, mutta... ehkäpä tää nyt riittää. Niin, sit toi holding selli. Se on aika turha mun mielestä. Mut tehdään nyt, kun kerran pyydetään, niin vaikka tommonen. Sitten siihen ovi. Vaikka tommonen. Tässä holding sellis muuten pitää olla, mä edes muista. Se varmaan selvii. Sitten me tarvitaan vettä. Näin. Otetaan vaikka tuosta vielä toinen, antaa tuonne tuota vettä, se on varmaan ihan hyvä. Sitten sähköä. Näin. Niitä tonne ja noita tuonne. Sitten niitä vettäkin pitää vielä saada tuonne. Ja nämä kiertää näin. Otetaan tuosta vaikka toinen vedentuja tuun. No. Mikäs tässä on niinku homman nimi? Ai, eikö sulla muka sähköä? Korjataanpa asia heti miten. No, nyt sinne pitäisi tulla sähköä. Sitten tuolta puuttuu tuo yksi, tätä showerista tuo yksi suihku pää, laitetaan se, jää muuten häiritsee. Aha, sitä ei voi laittaa. Selvä. Toi valmistu, toi holding cell, joten tehdään se. Jaha, se on mun tästä myös väärän kokonaan. Voi helvetti. No, puretaanpa tää sitten tämä. Ja tehdään se sitten uudestaan. Ah niin, sitten tää koko roska menee. Hetkinen, mä laitoin storageksen. Ei, kun jaardi piti olla. Sillä lailla. Sitten otetaan toi pois tuosta. No nyt mä oon siinä jaardi. Nyt se holding selli. Okei, sitä ei voi jostain syystä rakentaa tohon, joten... tää on tosta. Miksi ei tätä niinku voi rakentaa? Outoa. Erittäin outoa. Holding sellisen niinku huutais.
Mut sit niinku, ei kun niin, ei sitä voi tietysti. Tehdään nyt vaikka tollanen. Ei se oo niin justiinsa. Ja sit siihen ovi. Nyt pitäisi olla ihan tarpeeksi iso, että saa ton holding cellin nimellä tehtyä. Noin ja näin. Sieltä puuttuu toiletti ja benchi. Laitetaan vaikka kolme noita penkkejä ja vaikka kaksi pyttyä, niin pitäisi olla ihan tyytyväistä. Ei pitäisi herjata enää. Tosti jäi yksi vajaaksi. Sitten kaksi kuukkia vähintään. Noin. Sitten ruvetaan ottaa noita vankeja. Ei, kun. Mä kyllä itse asiassa noitakaan haluan. Siis mikä niin kun tämän ongelma on? Mä en toki ymmärrä. Niinku tää menee lukkoon ja kaikkea, mut sit se sanoo, että se ei oo niinku. Ei niinku kuitenkaan hyvä. Todella, todella omituista. Avataan toi, kokeillaan uudestaan. Aha, no nyt se sit niinku. Yksi niinku yksi suostu tulee, mutta tota noin. Loput ei. Mitä mä niinku teen väärin tässä? Mä en nyt oikein ymmärrä. Kyllä se niinku huutaa, että kun ei oo. Ei oo tota noin. Ei niinku olevina ois niinku ovia tai seiniä tossa, et se ei oo niinku messellistä. Ja sit mä oon vähän nyt ihmeessä, että mitähän toikin on mahdollista. Jos mä otan kokeilen ottaa noin 4 sänkyä tosta pois ja laitan sit sen jälkeen merkkaan ne selleeksi, laitan vasta sitten noin sängyt uudestaan, niin mitä se sit sanoo. Ei. En nyt en ymmärrä. Nyt on jotain, mitä en ymmärrä. Perkele, tuoltahan puuttuu. Noista puuttuu noin. Mut minkä takia sitten? Tän pitäisi olla ihan.
Ihan hyvä kyllä. Jep. Mielenkiintoinen homma. tai siis nähnyt tuota, että mikä on homman nimi. Toi selli on liian. Näin. Jos mä nyt teen näistä kaikista sellejä. Kyllä, nyt tää menee niinku piti. Noin. Nyt voidaan ottaa niitä, rupee ottaa niitä vankeja sisään. Sitten tarvitaan lisää työntekijöitä ehdottomasti. Hetkinen. Aivan, mä voin ottaa vielä lisää, koska mulla ei ole vankeja. Mutta ei se mitään, 4 tunnin päästä pitäisi tulla. Lisää vankeja. Tää multa niinku... Ei mut puutu oikeastaan yhtään mitään. Voitais ottaa seuraava tehtävä. Noin. Parantaa tota... Pihamaata lisää. Hetkinen, mikä se on? Roomsit, juu. Yardi. Onhan täältä varmasti yardi kaikki. On. Täällä sama. Juu, kyllä. Noni. Sitten otetaan pieni hetki, kun noita vankeja rupeaa tulemaan. Samalla voitais itse asiassa tota noin... noita officeja ja vankilanjohtajia ja näitä. Heidän paikkansa voisi rupea rakentaa. Ja multa itse asiassa... tunnin päästä tulee vangit. Mut puuttuu... Noin. Mitä nämä portit? Mistäs mä ne saan? Sieltä tuli vangit. Jep, nyt voidaan ottaa noita staffeja lisää. Noin. On vankeja. Ja tuota... Niin, mikähän toi... Millähän nimellä toi toimii toi? Ne portit. Toi. Road barrierit, kyllä. Näin. Sitten voitais itse heittää tosta... Toi kohta kiinni kans, että jos tuot jostain syystä pääsee vangit karkuun. Niin. Ei sitten tota no niin kuitenkaan pääse ihan suoraan tonne maailmaan juoksemaan. Okei. Joo, nythän meillä on sitten niinku toimiva vankila ja seuraavat tehtävät onkin sitten ihan. No, meillä loppuu hiirestä patterit, mutta tota, no niin joo. Tästä jatketaan sitten seuraavan kerran. Tuosta vielä myydään tuo puupala siellä tuossa. No joo, ihan. Mut joo, Krumis kiittää kuittaa tässä kohtaa ja me tapaamme taas seuraavassa videossa. Kiitos ja moi.